Rakkaat Respawnin katsojat, tervetuloa mukaan Assassin's Creed Odyssey-pelin pariin. Tänään pelamme tätä viime syksynä julkaistua seikkailupeliä sen vuoksi, että pelin on julkaistu tehtävä editori, joka mahdollistaa omiin questien luomisen. Eli löytyy kartalta täältä Atenan keskeltä, löytyy tämmönen pieni kylä tai tämmönen reuna-alue. Täällä on puuttuva ainesosa niminen tehtävä, johon nyt lähdetään kokeilemaan onnea. Tämän kaverin kanssa pitää puhua. No niin, Kaihisen Ari. Mä en viitti puhua näitä kaikkia juttuja tässä, mutta mennään nyt dialogi läpi. No niin. Tehtävä kuvaus on annettu, puuttuva ainesosa Track Quest, ja menemme etsi Jyrki Sukula on tämän tehtävän aihe. Ja nyt tuolla näkyy toi hieno huikee vuoristo, jossa tää kuuluisa Kreikan temppeli, nyt en muista sen nimeä, koska ei ole Kreikan historian sillä tavalla jokapäiväinen aihe, että tulisi mietittyä. Niin, ei ole tullut nyt sitten lähimuistiin tää homma kiinnittyneeksi. Mä kiivetän tästä kallioita pitkin ylös lyhintä reittiä. Oikea reittihän sitten tietenkin juosta tää koko homma ympäri ja kiivetä sieltä sitten tietä pitkin. Niinhän te tulette tämän tehtävän tekemään, ettekä suinkaan tälleen oikoreittiä pitkin, niin kuin mä tässä nyt näytän. Sillä tää on täysin väärä tapa. Mutta tää onkin vasta tässä vaiheessa, testivaiheessa, että sitten tää tehtävä on hiottu minttiin, kun se on julkinen koko kansan nähtävillä. Kiipeämme tästä parkourin omaisesti ylös kohti. Oho, nyt on liian pitkälle. Oi että, siellä on toi temppeli. Kulkataan nyt samalla kerran täällä ollaan, niin näköalat. Voi veljet, miten hieno. Joo, tää on siis pleikkariversio. Ja no, kuten sanottu, niin alusta vapaita nämä tehtävät. Etsi Jyrki Sukula. Kysele Jyrki Sukulan perään. No niin, katsotaan, täällä on joku tyyppi. Ottaako hän tietää jotakin? Tujuusen kekee. Nappa jykkeä ja vie torille. Katsotaan, mihin asti meidän pitää oikein mennä. Mulla on nyt tuolla. Niin. Hetkinen. Tonne. Eli ihan tänne kaupungin länsipuolelle joo. Löydä kokki ja kuskaamies takaisin torille. Eli sinne mennään. Se on tuolla suunnissa. 800 metriä aika kaukana, mutta sellaista se sitten on. Nyt olisi
hevosen paikka. Mahtaisiko Heppa tulla tänne? Mä en muistanut, että tässä on tämmönen hevonen. Oho, sorry. The famous Acropolis. Akropolis, totta kai Akropolis kukkulahan tää paikka oli. Meinaisin jo unohtaa. Mahtaisiko meidän humma tulla täältä läpi jostain? Ei se jää sinne. Ei se mitään, koska tuota... Joudutaan joka tapauksessa hyppäämään täältä. Semmoisiin paikkoihin, mihin Heppa ei pääse. Eli tästä alas ja tonne ja... pienten temppeleiden läpi kohti autuaampia paikkoja. Mä luulen, että kohta me voidaan se Heppa kutsua, niin toi 400 metrin viimeinen matka menee vähän sutjakkaammin. Näyttäisi olevan jonkinlainen tuota... Mä en tiedä nyt, että onks täällä jotain vihollisia. They'll be on high alert here. On. Selvästi on. Siellä on Jyrki. Sukula Jyrki. Otetaan vähän unssia näille kavereille. Ai jettä, hei tähän. Tää meni ihan totiseksi tää homma. Okei. Taikavoimaa kehiä. Kukkelit viekaiseksi. Noni. Jyrki, sit mennään. Mä jätän tän palavan Heppan tahon ja otetaan jalkaisin, mä tulee, että se on vähän nopeampaa kuin täällä. Tässä maastossa. Nyt ollaan takas torilla. Ja Akropolis-kukkula, missä se on. Pitäis olla lähellä. Se on varmaan tuo meidän selän takana. Joo, tuolla. Noni. Katsotaas, mihin Jyrki menee. Jyrki on siinä. No niin, sitten ruinaa palkinto. Jyrki on nyt mestoilla. Me mennään ruinaamaan palkintotehtävän antajalta. Se on tää herra. Kaihisen Ari. Kuustonnia vaivan palkkaa, rahaa. No niin, 6 600 tuli kuitenkin sitten. 20 000 pistettä. Puuttuva ainesosa. Tällaisia tehtäviä pystyy nyt tekemään muun muassa Assassin's Creed Odyssey-peliin, joten jos tämmöiset kiinnostaa, niin sitten tuota ei muuta kuin tekemään. Pistäkää linkkiä sitten näihin tehtäviin tai tehtävien nimet tonne ja sijainnit tonne tai vaikka tämän videon alle YouTubessa. Kiitos seurasta, näemme ensi jaksossa. Heippa vaan!